tervetuloa ja Jumalan rauhaa kaikkien sydämelle taas tänä iltana. Herra on luvannut olla läsnä siellä, missä kaksi tai kolme on koolla, ja niin me odotetaan hänen väkevää ilmestymistään tänä iltana hänen lupauksensa mukaan. Mä rukoilen tässä alussa ja sitten Romeo ja Leila laulavat ja sitten annan teille sitten lopuksi ihan vapaat kädet. Iankaikkinen Isä, Herra, mä kiitän ja ylistän sinua kaikesta sun ihmeellisestä rakkaudestasi. Herra, mä kiitän tänä iltana, me kiitämme Jeesuksen verestä, joka puhdistaa kaikista synnistä. Herra, me kiitämme siitä, mitä sinä teit, että me voitaisiin tulla sinun tyköisiin, Herra. Herra, me kiitämme siitä, että sulla on paljon enemmän meille antaa, mitä me olemme tähän asti saaneet ja uskaltaneet vastaanottaa. Herra, sä näet jokaisen meidän sydämen. Isä, sä tunnet ja tiedät meidän ajatukset. Herra, sä tiedät, mikä on se, mistä syystä me ollaan lähdetty liikkeelle. Sen mä tiedän, että jos me mitä ikinä ollaan itse ajateltu syyksi, niin Herra, kuitenkin sinä oot vetänyt meitä tänne tänä iltana. Ja sulla on tarkoitus kohdata joka ainutta meistä. Herra, mä kiitän siitä, että sulla on rakkauden ajatukset jokaisen meidän, jokaista meitä kohtaan. Ja Herra, sä haluaisit omalta sydämeltäsi jakaa meidän jokaisen sydämelle sellaista, joka elvyttää meidät yhteyteen sinun kanssasi. Herra, mä kiitän ja ylistän sun rakkaudestasi. Kiitos siitä, että sinä todellakin olet läsnä täällä Pyhän Henkesi kautta. Herra, avaa meidän kaikkien sydämet. Avaa meidän sisäiset korvat kuulemaan sun ääntäsi ja silmät näkemään sinut, Jeesus, kaiken tämän keskellä. Herra, sä näet, että me ei haluta tuoda toinen toisiamme esille, vaan sinut, Herra, me tahdomme nostaa kaikkien silmille katsottavaksi, Herra, ja nähtäväksi, mitä sinä teit meidän jokaisen tähden. Jeesus, kun sinä huusit siellä ristillä ja sanoit, että se on täytetty, niin se täytettiin meidän kaikkien syntien tähden. Anna se armo, että jokainen meistä osaa ottaa vastaan sen, mitä sinä tarjoat lahjana ihmeellisesti tänä iltana. Miten sinä tarjoat Pyhän Henkesi voimaa ja voitelua ja uudesti synnyttävää voimaa. Siunaa meidän puhujat, siunaa meidän laulajat, anna väkevä voittelusi. Herra, anna Pyhä Henkesi hallita tätä tilannetta oikein erityisellä tavalla, Herra. Me jäämme kuuntelemaan ja odottamaan, mitä sinä meille puhut. Mitä sinulla on jaettava meille tänä iltana. Ole ylistetty, Jeesus. Ole ylistetty, iankaikkinen Jumala. Ole ylistetty, Jumalan Pyhä. Jeesuksen nimessä, aamen. On yksi nimi ylitse muiden. Yksi nimi muuttumaton. Bye.
taivas. Näin päin. Okei, hyvä, kiitos. Nyt varmaan kuuluu. No niin, että ei ollut tarkoitus tänään puhua mitään, mutta Pirkko rukoili juuri sitä, mitä mulle eilen, niin kun Jumala rupesi puhuttelemaan mua yhdestä asiasta. Ja mä luin Raamatusta Johanneksen evankeliumissa, miten Jeesus näki, mitä fariseusten sydämessä oli ilman, että he puhuvat mitään. Ja siellä mä tiedän, monessa kohtaa Raamatussa puhutaan siitä, miten Jeesus näki sinne, mitä meidän sydämessä on. Ja jotenkin siitä lähti niin kuin semmoinen ajatus mun päässä, että monesti me tullaan seurakuntaan jollain motiivilla ja jollain asenteella. Meillä voi olla joku tarve. Me voidaan tulla sen takia, että me halutaan oikeasti parantua. Me halutaan, että Jeesus koskettaa meitä. Mutta se voi olla semmoinenkin, että mä haluan vain nähdä mun ystävän. Mun ystävä on täällä, mä haluan tulla hänen takiaan tänne. Että mä tuun sen takia, että mä saan kahvitella ja juoda kahvia ja syödä pullaa. Se motiivi voi olla hyvin niin kuin tavallaan toisten silmissä ehkä mitätönkin. Ja mäkin itse voisin ajatella, että no mä tiedän, että onko tää semmoinen syy, minkä takia seurakuntaan nyt lähdetään. Tai se voi olla se, että meillä on jotain raskasta meidän sydämessä ja me ei voida jäädä kotiin. Me tarvitaan Jumalaa siinä hetkessä, me tarvitaan näitä ihmisiä, jotka tukee ja rohkaisee meitä. Se syy voi olla ihan mikä tahansa. Ja Jumala ei ennalta sen nähnyt sen syy, minkä takia te jokainen ja minäkin olen tänne tullut. Koska Jumala tuntee meidät täysin. Mä luin, tai tänä aamuna sit jatkoin, katsoin Johanneksen evankeliumista semmoista pientä elokuvaa ja siellä oli tämä Filippus kävi hakemassa Natailin Jeesuksen luokko. Hän oli niinku ymmärtänyt, että Jeesus on mestari. Ja Jeesus sanoi hänelle, että minä näin jo sinut siellä puun alla. Se oli niinku Natail, että mistä sä tunnet minut? Minä näin jo sinut siellä. Et hän on nähnyt meidät jo siellä kotona, kun me ollaan valmistautu tänne. Tai hän on nähnyt meidät eilen. Ja hän on tiennyt, että me ollaan tulossa tänne tänään. Ja jotenkin mulla on semmoinen haluan mun sydämessä, että me luovutettaisiin nyt siitä motiivista, minkä takia me ollaan tultu, ja siitä asenteesta, minkä takia me ollaan tultu. Ja me vaan niin kuin käännyttäisiin Jeesuksen puoleen niin, että sanot, että tässä mä oon. Mä annan mun koko sydämeni, mä annan itseni kokonaan tähän, ja mä haluan täällä olla vaan sen takia, että Jeesus, sä oot täällä. Ja Jeesus, sä kohtaat mua, sä kosketat mua, sä vaikutat mun elämässä. Et millään muulla. Mulla on ihan sama, kuka mun vieressä istuu tai kuka täällä saarnaa. Vaikka mä kuulin sanaakaan, mitä mä tässä hetkessä puhun. Tai toi toinen ihminen puhuu, niin Jeesus, sä kohtaat mua tänään. Sä tulet mun lähelle ja sä tunnet mut ja sä tiedät, mitä mä tänään tarvitsen. Ja mä rukoilen sitä, että Jeesus,
vois Pyhän Hengen kautta puhua meille just sitä, mitä me tänä iltana tarvitaan. Tähän hetkeen. Ei huomiseen, vaan tähän hetkeen. Ja se, että Jeesus sanoo Raamatussa, että me ollaan hänen lampaita, hänen omansa hänen lampaita, hänen lampaansa kuulevat hänen äänensä. Ja mä tiedän, että joka ikinen teistä, joka on ottanut Jeesuksen sydämeensä ja tuntee hänet, niin Jeesus tuntee hänet ja hän puhuu hänen sisimpäänsä Pyhän Hengen kautta. Joka ikinen meistä kuulee, mitä Jumala haluaa meille tänään puhua. Jokainen voi kokea Jeesuksen henkilökohtaisesti sillä tavalla, kun Jeesus haluaa tänään meitä kohdata. Mä haluan vielä rukoilla tätä asiaa. Mä kiitän Isä Jeesuksen Kristuksen nimessä, että mä saan tuoda tämän meidän koko lauman tästä Herra sun kasvoja eteen. Mä saan kiittää siitä, että sä kohtaat meistä tänään jokaista. Mä kiitän siitä, että sä näet meidän tarpeita, sä näet meidän niin kuin asiat täydellisesti ja kokonaan. Mutta erityisesti mä kiitän siitä, että sä näet meidät. Ja sä tunnet meidät sydänjuuria myöten. Ja mä kiitän siitä, että Jeesus, jokaiselle sinä haluat tänään puhua. Jokaista sinä tahdot tänään kohdata. Ja mä kiitän siitä, että Pyhä Henki saa toimia tänään voimallisesti. Että Jumala, se mitä sun sydämellä on varattuna meille, henkilökohtaisesti minulle, niin sinä puhut ja sinä vaikutat. Kiitos siitä, että me saadaan avata tässä hetkessä Jeesus sydämemme sinulle, meidän mestarillemme, vapahtajamme, pelastajamme. Me kiitetään Jeesus siitä, että sä oot ylivertainen Jumala. Sä olet kaikkein rakkain meille. Ja me halutaan, että sinä kohtaat meitä tänään. Kiitos Jeesus. Amen. Rukoillaan ihan, mäkin haluan vielä rukouksia. Olen valmis, vapaa olemaan ihan niin kuin haluat. Voit istua tai mennä kontalle tai seisoo, ihan miten tykkäät. Mä haluan mennä polvilleen. Olet sä vapaa olemaan niin kuin haluat. Me ollaan Isän rakas Israelin Jumala, kaikki valtias, ikiaikojen Jumala, ylivertainen, kaikki valtias, kaiken luonut, kaikkea koossa pitävä, kaikkea hallitseva Jumala. Tulemme Isä kiittäen, ylistäen, kunnioittain ja palvoin sinua, sinun pyhien kasvoisi eteen. Emme omassa nimessämme eikä omaan vanhurskautemme luottaen, vaan Isä poikasi ja Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos Jeesus, että vereilläsi meidät Kolkatalla lunastit, omiksesi ostit. Kiitos Jeesus, että saamme sinun pyhän sovintoveresi kautta mennä kaikkein pyhimpään. Ylistys ja kunnia sinulle kirkkauden Herra. Kiitos rakas Jeesus mestari, että me emme ole täällä sattumalta, vaan me olemme sun ohjauksessasi ja johdatuksessasi. Kiitos Jeesus, että kohtaat jokaista ihmistä. Kiitos rakas Jeesus, sinä ihmeitä tekevä Jumala. Annat henkesi liikkua tänä iltana, että sairaita voi myös parantua, vangittua ja vapautua Jeesus sun nimessäsi. Mä pyydän Herra avaa jokaisen kuulijan sydämet, ottaa vastaan tuo sana, jonka mä olen Herra sinulta saanut. Kiitos tuosta sanasta ja kiitos Jeesus Kristus, että sä työnnät minut pois minusta ja täytät minut sinulla. Kiitos Jeesus, että sä autat mua julistamaan vaan sen, minkä sä olet mulle julistettavaksi antanut. En mitään siitä, mikä on lähtee mun omasta sielusta. Kiitos Jeesus, että sä henkesi kautta kohtaat täällä jokaista. Kiitos Isä, että sä lasket taivaallisen ilmapiirisi, Pyhän Hengen läsnäolosi yhä tiiviimmin tämän salin ylle. Me kiitämme, ylistämme, kunnioitamme sinua kaikki valtias, Pyhä Israelin Jumala, Jeesuksen Kristuksen nimessä. Me emme katso ihmiseen, vaan me katsomme yksin Jeesus Kristus sinuun. Sinä olet Herra, sinä olet seurakunnan pää, sinä kuningasten kuningas, Herrain Herra. Kiitos rakas Jeesus, että me saamme olla sinun omiasi. Kaikki mitä tapahtuu, kaikki on yksin Jeesus sun nimellesi kunniaksi. Kiitos, ylistys ja kunnia. Soikoon sinun pyhälle nimellesi. Sinä ihmeellinen, suuri ja pyhä Jumala. Suuri ja pyhä kirkkauden Herra. Olet kiitetty, ylistetty, kunnioitettu ja palvottu sinä ihmeiden Jumala. Sinä yksin olet kaiken kiitoksen, kaiken ylistyksen, kaiken kunnia ja palvonnan arvoinen. Sinä yksin ihmeellinen ihmettä tekevä Jumala. Jeesuksen pyhässä nimessä. Amen. Halleluja. Halleluja.
Tuolla on profeetallista sanaa julistettavaksi. Mulla on paljon asioita sydämessä, mä en tiedä mitä kaikkia mä vielä tuon esiin. Mulla on semmonen, Jeesus on kutsunut mut hyvin voimallisesti sanansa julistamaan. Niin, hän on luvannut mulle, että hän antaa mulle sanat julistettavakseni. Ja mun pitää vaan aina olla hänen edessään ja kuunnella mitä hän puhuu. Ja se mitä hän antaa julistettavaksi, julistaa se esiin. Mä sanon sulle hyvä ystävä, että herätys on tulossa Suomeen. Aamen. Herätys on tulossa. Jumala monilla tavoilla minullekin puhunut monen vuoden ajan siitä, kuinka herätys on tulossa. Me olemme tällä hetkellä sellaisessa ajassa, hyvä ystävä, jossa Jeesus Kristus valmistelee omiaan herätystä varten ja tulevia päiviä varten. Mulla on monta vuotta sydämessä ollut paino, Pyhän Hengen antama paino siitä, kun Jeesus on lähettänyt mua herättelemään, sytyttämään seurakuntaa, nostamaan ylös seurakuntaa. Amen. Koska Jeesus haluaa valmistaa, varustaa hänen Kristus koko ruumiinsa olemaan valmis tulevia päiviä varten. Ihan niin kuin 50-luvulla Argentiinan herätyksessä Jumala sanoi Argentiinalle, että minä vuodatan henkeni palvelijoiden kautta, mutta voi sinua Argentiina, jos et ota sitä vastaan ja se tulee minulle takaisin. Jeesus haluaa valmistaa, varustaa meidät herätystä varten. Me ollaan siinä valmistusajassa just nyt. Jeesus kutsuu meitä lähelleen. Hän haluaa varustaa meidät. Ja mulla on viime aikoina ollut kiireen tuntu tässä asiassa sydämessä. Koska mä oon monta vuotta, 3-4 vuotta, mun on täytynyt tulistaa sitä, että Jeesus valmistaa ja varustaa seurakuntaansa. Meidän täytyy antautua koko sydämisesti Jeesukselle Kristukselle. Koska kun herätys tulee, ei nukkuva seurakunta pysty ottamaan vastaan. Mä näen eri puolilla, missä mä käyn. Että seurakunta monin paikoin siinä tilassa, että jos paljon tulisi ei-uskovia seurakuntaa, seurakunnat tukehtuisi. Ei ole vastuunkantajia. Ei ole ihmisiä, jotka voi opetuslapseuttaa. Ei ole ihmisiä, jotka voi juurruttaa ne ihmiset Kristuskalliolle. Ja me tiedämme, että jos emme juurruteta uusia uskovia Kristuskalliolle, vihollinen tempaa ne pois. Ja Herra haluaa valmistaa, varustaa meidät herätystä varten. Ja hyvä ystävä, kuuntele. Mä tietämällä tiedän. Herätys ei tule ulkomaisten julistajien kautta. Jeesus Kristus tuo herätyksen Suomeen suomalaisten kautta. Ei ole väärin, että täällä on käy ulkomaalaisia julistajia. Mutta jos me ajatellaan, että herätys tulee heidän kauttaan, silloin meillä on astettu jo Jumalan suunnitelmassa sivuun. Ja silloin Jeesus haluaa kasvattaa ja kehittää meitä identiteetissä Kristuksessa. Me olemme pappiskansaa, sinä ja minä. Ja Jeesus haluaa tuoda, herättää, sytyttää, valmistaa tämän kansakunnan valmiiksi suomalaisten kautta. Herra haluaa vuodattaa henkensä suomalaisten kautta. Ja tiedätkö, sadepilve on Suomen yllä. Mä itkien sanon tämän, koska seurakunnan tarvii herätä. Sadepilvet, painavat herätyksen pilvet on Suomen yllä. Ainut mikä pidättää on Kristuksen seurakunta. Koska meidän täytyy olla valmiita. Se on monesti itselleen kuolemisen tie. Jos ei nisunivää putoa maahan ja kuole, niin se ei tuota hedelmää. Mutta kun se kuolee, kun me annamme itsemme mestari Jeesuksen Kristuksen käteen, se nisunivää kuolee, se tuottaa hedelmää. Ja sitten, kun herätys tulee, mä tietämällä tiedän sydämessäni siitä, mitä Herra on puhunut ja näyttänyt. Se herätys on Kristus-keskeinen herätys. Tuo, mitä tuolla lukee, Jeesus on Herra! Hän on ylös noussut vapahtaja. Hän on kuollut ristillä sinun ja minun syntiemme tähden. Hän antoi murretun ruumiinsa, vuoratti pyhän verensä sinun ja minun tähden. Hän osti meidät verellään, eikä hän vaan kuollut. Hän kantoi syntimme ja sairautamme ristille.
Hän ei vaan kuollut, vaan Jeesus Kristus nousi ylös kuolleista. Hän elää. Hän on ylivertainen kuningasten kuningas. Mä en täällä meuhkaa jostain kuolleista ihmisestä, vaan elävästä Jeesuksesta Kristuksesta, joka haluaa sytyttää tämän kansakunnan. Että me otetaan Kristuksen ruumiina se paikka Jeesuksessa, johon hän on meidät lunastanut. Jos et sä vielä tunne Jeesusta, mä haluan sanoa sulle, tämmöiset sanat tässä nousee mieleen. Apostolien teot 4:12. Tämä maailma sanoo monesti, että kaikki tiet vievät Jumalan luo. Kaikki uskonnot vie samalla Jumalan luo. Ei vie. Se on höpöön pöppöötä. Se on vihollisen eli paholaisen vale. Jeesus Kristus on ainut tie taivaaseen. Hän on ainut totuus. Hän on ainut elämä, ihan kaikki sen elämän antaja. Kukaan ei mene taivaaseen muuta kuin Jeesuksen Kristuksen kautta. Jos et sä tunne vielä Jeesusta, elä enää pelleille. Anna tänään elämäsi mestarille, Jeesukselle Kristukselle. On sama, minkälaiset synnit sun elämässä on. Hän ei ole kuollut vain pienien syntien tähden Golgatan ristillä. Hän on kuollut kaikkien syntiesi tähden, sinun ja minun. Amen. Hän haluaa puhdistaa sut, kun sä tunnustat syntisi ja pyydät niitä anteeksi. Jeesus antaa syntisi anteeksi. Hän puhdistaa sut pyhällä sovintoverellään. Hän tulee pyhäneksi kautta sun sydämeen asumaan ja pelastaa sinut. Mitä pelastuminen tarkoittaa? Sitä, että sä pääset taivastielle. Sun sielusi pelastuu. Jumalan sana sanoo, tämä on Jumalan sanaa. Jumalan sana. Jumalan sana sanoo, että ensinnäkin vain Jeesuksen kautta me päässään taivaan kotiin. Jeesuksen veri on maksanut meistä kaikista hinnan. Ja uskomalla Jeesuksen Kristukseen sä voit päästä hänen luokseen. Hän voi päästä sinne pelastuksen taivastielle niin, että hän antaa sulle iankaikkisen elämän. Ei ole muuta tietä. Jeesuksen Kristuksen tie ja Jeesus Kristus on se ainut tie taivaan kotiin. Täällä sanotaan, eikä ole pelastusta yhdessäkään toisessa, siis kuin Jeesuksessa. Sillä ei ole taivaan alla muuta nimeä ihmiselle annettu, jossa meidän pitäisi pelastumaan. Vaan Jeesuksen tie. Jos et sä et vielä usko Jeesuksen Kristukseen. Jos sä et ole pelastunut, niin anna elämäsi Jeesukselle. Se pelastuminen tarkoittaa tosiaan sitä, että sä pääset taivastielle. Että, niin kuin Raamattu sanoo, että sielujen pelastus on uskomme päämäärä. Eli kun se lyhyen ajan, mitä me eletään tässä ajassa, kaikki me eletään silmänräpäys. Ja ikuisuus on pitkä aika. Sillä on suuri merkitys, mitä tapahtuu ikuisuudelle. Amen. Ikuisuus on pitkä aika viettää helvetissä, joka on yhtä todellinen paikka kuin taivas. Mutta ikuisuus on ihanan pitkä aika viettää Jumalan luona taivaassa. Ja sitä tarkoittaa pelastuminen. Sä pelastut, sun sielusi pelastuu, sä pääset taivastielle. Herätys on Kristuskeskeinen, joka tulee. Siellä julistetaan Jeesusta Kristusta. Jeesuksen ristiä, Jeesuksen veren voimaa. Monet asiat, me monesti nostetaan asioita esiin, niin kuin Jeesuksen Kristuksen etusijalle tavallaan. Ja työnnetään Jeesus syrjää. Että Jeesus on niin kuin sivulauseissa, sivuosassa. Ja muut asiat on siinä keskiössä. Mutta siellä, missä herätystä on, siellä, mihin henki vuotaa, siellä korotetaan Jeesusta Kristusta, ei ihmistä, vaan Jeesuksen Kristuksen nimeä, Jeesuksen Kristuksen ristin voimaa. Sillä Jeesuksen Kristuksen pelastava ristin työ ja hänen verensä on edelleen voimissaan. Ja yhtään ainoata tippaa Jeesuksen verestä ei ole menettänyt voimaansa. Jeesuksen veri puhdistaa tänäkin päivänä. Ja se tulee olemaan Kristuskeskeinen. Mistä mä tiedän? Koska Jumala on mulle puhunut. Esimerkiksi hän näytti yhden näyn jo monta vuotta sitten, jonka ihan vasta Pyhä Henki nosti uudelleen esiin. Jumala puhuu mulle paljon unien ja näkyjen kautta. Mä oon nähnyt unien ja näkyjen, profetaalisten näkyjen, unien, sanomien toteutuvan, mitä Herra on sanonut. Mä tiedän, että tämä herätys tulee myös tapahtumaan.
Ja me ollaan tärkeässä ajassa, tärkeässä paikassa, Suomi on kielekkeen päällä. Juuri nyt, etsikko ajassa, kielekkeen päällä. Me voimme tippua tai voimme kääntyä Jeesuksen Kristuksen puoleen. Herra näytti muutama vuosi sitten tällaisen näyn. Mä näin ensin näyssä maapallon ja mä katsoin sitä niin kuin ylhäältä käsiin, ikään kuin avaruudesta. Ja mä näin, että puinen kolkatan risti upotettiin siihen maapalloon. Ja se maapallo värähteli. Ja mä ihmettelin, että mitä se Herra tarkoittaa, että Jeesus on oli tullut, että mitä sä haluat puhua tällä. Niin pyhänkin avasi mun ymmärrystäni. Se tarkoittaa sitä Kristus-keskeistä herätystä. Maapallo värähteli ja sen ristin kautta pyhähenki liikkui. Mä näin, se pyhähenki on semmoinen sinertävä. Mä näin sinertävän värin, joka värähteli koko maapallon yllä. Se tarkoitti pyhän hengen voimallista voimaa. Ja se tarkoitti sitä, että se herätys, se tulee ravistelemaan yhteiskunnan muureja. Se tulee ravistelemaan monesti myös niitä nukkuvia seurakuntia hereille. Ja se on Kristus-keskeinen. Ja se risti oli kymmeniä metrejä ehkä korkea, en mä osaa sanoa, mutta mä näin lähempää sitä, niin se oli pyhän hengen tulessa palaava risti. Ja siitä lähti valoa ja voimaa joka paikkaan. Siitä rististä lähtee kaikki. Jumalan rakkaus, Jumalan voima, Jumalan suunnitelmat, Jumalan tahto, kaikki lähtee rististä. Ja pyhänkin liitti tällaiset sanat siihen näkyyn. Niin aina kun mä saan näkyä, ja pyhänkin nostaa myös sanankohtia, jotka hän liittää siihen, ja vielä sanankohtien kautta hän puhuu vielä enemmän. Kaikki lähtee rististä, ja Kristus keskeinen on herätys, hengen vuorotus, joka tulee Suomeenkin. Ensimmäinen korintolaiskirja 1.18. Tutut sanat. Sillä sana rististä on hullutus niille, jotka kadotukseen joutuvat. Sehän on näin. Tänäkin päivänä me nähdään, kun me puhutaan Jeesuksesta ja Jeesuksen rististä, ne jumalattomat, joilla on sydän kiinni, nehän pitää hullutuksena sitä puhetta. Että tuohon mitään ihan sekopäistä juttuun. Mutta, halleluja. Mutta meille, jotka pelastumme. Se on Jumalan voima. Se on Jumalan voima. Halleluja! Kaikki voima on ristissä. Kaikki se voima, mitä me tarvitaan, mikä Jumalasta lähtee, se on liikkuu ristin kautta. Evankeliumi on Jumalan voima. Sana rististä on Jumalan voima. Herätys kun tulee, se on Kristus keskeinen. Kaikki lähtee Jeesuksen rististä. Kaikki. Jeesus kutsuu meitä palaamaan ristin juureen. Herätys ei tule jonkun kikka kolmosten kautta, tai että viisi askelta herätykseen. Tiedätkö mitä? Herätys tulee siitä, että me Jumalan kansana polvistumme nöyrtyen pyhän Jumalan edessä. Me pitäydymme Jumalan sanassa, seisomme Jeesuksen Kristuksen Jumalan sanan perustalla, tuli mitä tuli. Henki puhaltaa, vihollisen henki puhaltaa, se yrittää käydä kaikkea kristillistä vastaan. Kaikkia sitä, mikä on Jumalasta, se yrittää käydä sitä vastaan. Mutta meidän tulee olla asenne, makso mitä makso. Mä seison Jeesuksen Kristuksen rinnalla, Jumalan sanan perustalla. Ja sä tulet näkemään, kuinka Jumala siunaa sua, kuinka hän antaa yliluonnollisesti voimaa. Hän murtaa niitä muureja ja avaa niitä ovia, jotka sun tarvii saada auki. Hän katkoo kahleita, ohjaa ja johdattaa sua. Jeesus kutsuu meitä ristin juureen. Ja tämä on varoitus koko Kristuksen seurakunnalle. Siis laajasti. Kun vihollinen painaa kaikella voimalla, mä oon nähnyt, että monet pehmittävät Jumalan sanaa. Vesittävät Jumalan sanaa sen painostuksen alla. Miten me nähdään, kun esimerkiksi kirkko on tänä päivänä monin paikoin tehnyt. Se on vaarassa lisääntyä muihinkin suuntiin kasvavan painostuksen alla. Mutta Jeesus sanoo, että turvatkaa häneen. Turvatkaa häneen. Hän on ylivertainen Jumala. Me palvelimme Jeesusta Kristusta, jolla on kaikki valta. Kuuntele, kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Kun Jeesus sanoo kaikki valta, mitä jää sen ulkopuolelle? Ei mitään. Hänellä on kaikki valta ja hän henkensä kautta asuu sinussa ja minussa.
Nyt, jos olet apatian vallan alla, nyt poletaan se alas Jeesuksen nimessä, ylös sieltä, ylös sieltä. Ja myös jos olet elänyt rukoilemattomuudessa, Jeesus kutsuu hänen lähelleen, polvistumaan, hänen lähellään tuli alkaa palamaan. Jeesus kutsuu hänen lähelleen. Hän haluaa valmistaa, varustaa meidät tulevia päiviä varten. Meidän tulee olla valmiita. Tässä joku aika sitten pyhänkin näytti tällaisen asian, että mä näin rannan, uimarannan. Mä näin siinä rannalla valtavan paljon ihmisiä. Monilla oli reput selässä. Ja mä ihmettelin, mitä se tarkoittaa. Se tarkoittaa syntireppua monilla. Monilla on semmoista taakkareppua. Semmoisia turhia taakkoja kannetaan. Ja ne oli rannalla. Siinä oli paljon uskovia, jotka oli siellä rannalla. Se kuvastaa hengellistä kuivuutta elämässä. Ja silloin kun me ollaan hengellisesti kuiva, niin pyhähenki näyttää mulle asioita tällä tavalla. Hän antaa niin kuin ymmärtää, että mitä hän haluaa puhua. Hän näytti, että näiden ihmisten elämässä on niin kuin semmoisia harmaita, kuolleita puita. Eli he ei kanna hedelmää. Jos me ollaan hengellisesti siellä rannalla, katellaan vaan sinne pyhän hengen virtaan, niin meidän ei voi kantaa hedelmää iän kaikkisiin aittoihin. Sitten oli osa ihmisistä oli semmoisia, jotka oli nilkkoheasti vettä. Niiden elämä alkoi jo pikkusen tuottaa jotain hyvää. Sitten oli vielä vähemmän niitä, jotka oli lanteesi asti pyhän hengen ohjauksessa ja johdatuksessa. Sitten oli valitettavan vähän. Valitettavan vähän oli niitä, jotka ui siellä. Eli tarkoittaa, että elää lähellä Jeesusta pyhän hengen ohjauksessa ja johdatuksessa. Ja pyhänkin näytti, että ne, jotka ui siellä, on pyhän hengen ohjauksessa. He rukoilee. He on elää lähellä Jeesusta Kristusta. Heidän elämässä on semmoinen niin kuin vihreä, kauniin kirkkaan vihreää ruohoa. Ihan niin kuin keväällä. Siellä on kukkia. He ovat niin kuin puita, jotka kantavat hedelmää. Jeesus haluaa tehdä meistä kaikista hedelmän kantajia. Sinusta ja minusta. Ihan kaikki se hedelmän kantajia. Hyvä ystävä, tämä maailma menee kohti syvempää pimeyttä. Mutta missä pimeys kasvaa, siellä Kristuksen valo loistaa yhä kirkkaampana. Ja hän haluaa loistaa, hän haluaa sytyttää meidät, sinut ja minut, palaamaan pyhän hengen tulta. Hän haluaa tehdä meistä niistä puita, että me kannamme hedelmää ihan kaikkisiin aittoihin ja ihmisten avuksi ja siunaukseksi. Jeesus haluaa, että me ollaan hänen valonaan ja suolanaan. Seurakunnan, koko Kristuksen seurakunnan on aika nousta ylös. Nousta ylös ja ottaa se paikka, jonka Jeesus Kristus on meidän lunastanut. Nyt on se apatian aika. Riittää Jeesuksen nimessä. Saatanan voimat ja apatiat murtuvat Jeesuksen nimessä. Ja seurakunta nousee. Nousee. Halleluja. Jeesus haluaa tehdä meistä elämän kantajia. Hesekiel 47, jonka pyhänkin liitti tähän näkyy. Hesekiel 47 ja mä luen jakeesta 3. Sitten hän toi minut ulos pohjoisportin kautta ja kierrätti minut ulkopuolitse ulkoportille, joka antoi itää kohden. Ja katso, vesi virtasi oikeanpuoliselta sivuseinämältä päin. Mennessänsä itää kohti, mies mitta nuora kädessään, mittasi 1000 kyynärää ja antoi minun käydä veden poikki. Vettä oli nilkkoihin asti, ihan niin kuin siinä näyssä. Sitten hän mittasi 1000 ja antoi minun käydä veden poikki. Vettä oli polviin asti. Sitten hän mittasi 1000 ja antoi minun käydä poikki. Vettä oli lanteisiin asti. Sitten hän mittasi 1000. Tuli virta, jonka poikki minä en voinut käydä, sillä vesi nousi uimavedeksi. Virraksi, josta ei voinut käydä poikki. Niin hän kysyi minulta, oletko nähnyt ihmislapsi? Ja kuljetti minua ja toi takaisin pitki virran rantaa. Mutta kun minä tulin takaisin, niin katso, virran rannalla kasvoi hyvin paljon puita molemmilla puolin. Ja hän sanoi minulle, nämä vedet juoksevat itäiselle alueelle. Virtaavat alas Aromaahan ja tulevat mereen. Niiden jouduttua mereen vesi siinä paranee.
kuuntele kohta. Miten sinä näyssä? Ne, jotka oli rannalla, heidän elämänsä oli kuivaa. Semmoisia taakkoja, mitä ei Jeesus halua meidän kantavan. Niin kuin Jumalan sana sanoo, heittäkää kaikki murheen Herran päälle. Sillä hän pitää teistä huolen. Se on jatkuvaa opettelua heittämään niitä taakkoja Herran haltuun ja luottamaan Jeesukseen. Hän haluaa aina auttaa. Hän haluaa aina sytyttää. Hän haluaa aina virvoittaa. Ja kun sä jätät ne reput sinne rannalle ja sä alat rukoilemaan päivittäin, etsimään Jeesuksen läheisyyttä. Miten käy? Samalla kuin niille, jotka oli siellä syvässä vedessä. Ja kaikki elolliset, kaikki jotka liikkuvat, virkoavat elämään. Hallelujaa! Kaikki virkoaa elämään. Se tarkoittaa kaikkia. Kun me hyppäämme Jeesuksen läheisyyteen sinne virran vietäväksi. Ja kaloja on oleva hyvin paljon. Tähän pyhänkin taas pysäytti. Kaloja on oleva hyvin paljon. Mitä se tarkoittaa? Herätystä, sieluja. Hän lupaa, että jos me seurakuntana, tämä on tällekin seurakunnalle, jos tämä seurakunta kääntyy oikeasti Jeesuksen puoleen, Jeesus haluaa yhdistää teidät, Jeesus haluaa sytyttää teidät, niin että tämä sali, kohta saa teitä penkkirivellä laittaa tuonne, että joutuu saarnaamaan tuolta seinän vierestä. Jeesus haluaa sytyttää, uudistaa, vahvistaa ja voimistaa teidät. Jeesus haluaa käyttää teitä hänen astianaan, tuottamaan hedelmää runsaasti ihan kaikkisi aittoihin. Kaloja on oleva hyvin paljon, sillä kun nämä vedet sinne tulevat ja vesi paranee, niin kaikki virkoaa elämään, minne vain virta tulee. Halleluja! Ja kalastajia seisoo sen rannalla. Me ollaan niitä kalastajia. Halleluja! Jumala puhuu monesti vertauskuvallisesti sanansa kautta. Hän käyttää sanansa profeetallisesti puhuessaan meille. Niin kuin meistä jokainen varmaan tietää, että joka on ollut pidempään uskossa, että kun sä luet sanaa, niin susta saattaa tuntua, että Jumala puhuu tämän sanan kautta mulle. Hän näin kattaa profeetallisesti sanansa puhuessaan meille. En keeristä, enklaimiin asti se on oleva yhtä verkkoapajaa. Niin paljon tulee kaloja. Tämä on Jumalan lupaus. Kun me lähestymme häntä, hyppäämme sinne Pyhän Hengen virtaan, eli haluamme elää lähellä Jeesusta Kristusta. Hän lupaa virvoittaa kaiken kuolleen elämään. Hän lupaa uudistaa seurakunnan, koko Kristuksen seurakuntaruumiin. Hän lupaa tehdä meistä hedelmän kantajia. Sillä niin kuin Johannes 15.8 sanoo, siinä minun isäni kirkastetaan. Että te kannatte paljon hedelmää. Jeesus haluaa tehdä meistä tulenkantajia ja hedelmänkantajia. Vielä jae 12. Mutta virran varrella, sen molemmilla rannoilla, kasvaa kaikki naisia hedelmäpuita. Niistä eivät lakastu lehdet, eivätkä lopu hedelmät. Meidän lehtemme ei lakastu, eikä hedelmät lopu. Kun me kuljemme lähellä mestaria. Joka kuukausi ne kantavat tuoreet hedelmät, sillä niiden vedet juoksevat pyhäköstä, ja niiden hedelmät ovat ravitsevaiset. Halleluja. Ja niiden lehdet parantavaiset. Me saamme kantaa hedelmää, joka ravitsee ja joka parantaa. Hedelmää, joka ravitsee, joka parantaa. Meidän tulee rohkaista, tukea toinen toistamme. Amen. Virvoittaa, nostaa ylös alas painettuja, olla yhtä Kristuksessa. Että voimme kantaa hedelmää Jeesuksen Kristuksen valtakunnan aittoihin. Ne lehdet ovat ravitsevaiset ja parantavaiset. Parantavaiset. Eli Herran Pyhän Hengen parantava voima tulee liikkumaan. Enemmän kuin me ollaan nähty meidän kautta. Niin, että me saamme nähdä enemmän kuin ennen, kuinka sairaata paranee. Vangittuja vapautuu Jeesuksen Kristuksen nimen voimasta. Meillä on ylivertainen kuningasten kuningas, jota seuraamme. Hän haluaa valmistaa ja varustaa. Hän haluaa tehdä meistä niitä hedelmän kantajia, hedelmäpuita. Mutta nyt Jeesus kutsuu lähelleen.
koko seurakuntaa, jättämään sen reppu sinne rannalle. Elä vaan olla siellä rannalla ja kokeile, että onpa kylmää tää vesi. Vaan juostaan sinne Jeesuksen läheisyyteen ja hypätään sinne virtaan. Se on mahtava virta. Ei ole parempaa paikkaa, hyvä ystävä, kuin olla Jeesuksen Kristuksen lähellä. Mitä lähemmässä pääset Jeesusta, mä voin sanoa sulle, oi mä kiitos Herra, että sä pyhänneksen kautta vaikutat jokaiseen sydämeen. Mitä lähemmässä pääset Jeesusta, sitä syvemmin sä ymmärrät ne Paavalin sanat, että minä luen kaikki roskaksi Kristuksen tuntemisen rinnalla. Sillä hänen läheltään löytyy kaikki. Silloin kun me ollaan hänen lähellään, me kyetään ottaa vastaan sitä, mitä Herra meille puhuu. Me voidaan olla silloin Jeesuksen astioina. Hän voi käyttää meitä tavalla ja toisella. Ja kun me ollaan Jeesuksen lähellä, tuli alkaa palaamaan vaistomaisesti. Ja meidän täytyy itse palaa tulta, että voidaan olla sytyttämässä toisia. Et sä voi antaa kellekään semmoista, mitä sulla itsellä ole. Mutta kun tuli palaa, hallelujaa, se tuntuu, se näkyy, se kuuluu. Sä saat loistaa Kristuksen valoa tähän maailmaan. Ja sinä ja minä. Kaikille meille on tehtäviä. Kaikille. Nyt sanonut irti siitä apatiasta. Sanonut irti siitä rukoilemattomuudesta. Nyt on aika tehdä parannusta Jumalan tahdon vastaisista asioista. Ja hypätä sinne virtaan. Puhdistumaan Kristuksen pyhässä, tuoreessa sovintoveressä. Ja että pyhä henki saa meitä ohjata ja johdattaa. Hän kutsuu kaikkia täällä ja kotikatsomoissa lähestymään itseään. Sillä Jeesus Kristus on Herra. Hän on kuningasten kuningas. Hän on Herran Herra. Hänessä on kaikki valta ja voima. Ja Jeesuksen nimi, mä oon sanonut tämän ennenkin, kun mä oon saarnannut, mä sanon sen taas. Jeesuksen nimessä on valtava, valtava voima. Mä oon henkien erottamisen lahjan kautta nähnyt monenlaisia asioita hengen maailmoihin. Ja on nähnyt, kuinka vihollisen voimat vapisee. Jeesuksen Kristuksen nimen edessä. Halleluja! Maallinen yliopisto USA:ssa tutki nimien ja sanojen voimaa. Maallinen yliopisto. Siihen laitteeseen kaiken maailman sanoja. Ja se ei niinku värähtänytkään. Ja sitten Jumalasta se oli vähän värähtänyt ja sitten joku uskosta osaton oli sanonut Jeesus, niin se oli jo niin kuin hypännyt vähän. Ja kun uskova ihminen sanoo Jeesus Kristus, se hyppäsi tappiin se maallisen yliopiston laite. Sillä Jeesuksen Kristuksen nimessä on valta ja voima. Jos sä sanot, että sä et pääse kiusauksista, käytä Jeesuksen Kristuksen nimeä ja aja ne kiusaukset pois. Sillä hän on antanut sulle vallan ja auktoriteetin. Nyt on aika ottaa se auktoriteetti sieltä hyllyn päältä. Puhaltaa pölyt pois ja julistaa pimeyden vallalle. Jeesus Kristus on minun herrani. Ylivertainen kuningasten kuningas on minun herrani. On minun voitelija, on minun voimani, on minun kaikki apuni. Nyt kaikki otetaan se auktoriteetti, jonka Jeesus on antanut pölyttymästä. Ja käytetään sitä Jeesuksen nimen auktoriteettia. Mitä sitä apatiaa, mitä mä näen eri paikoissa. Sillä on mitään valtaa, kun me noustaan. Noustaan siihen asemaan, johon Jeesus on meidät lunastanut. Herra on kehottanut mua julistamaan Jumalan suuruutta. Hänen kaikki valtiuttaan. Jeesuksen Kristuksen ristillä saatua voittoa. Ja Jeesuksen Herrautta. Ja voitosta käsin julistaa kaikkia asioita. Ala sinäkin voitosta käsin. Jeesuksen voitosta käsin julistamaan sun elämääsi asioita. Voitosta käsin. Sillä Jeesus Kristus on voittaja. Mä haluan vielä semmoisen asian sanoa. Tänä aamuna. Mun on pakko tästä sanoa, koska tänä aamuna Herra puhuu tästä. Pyhänkin sanoo tämmöiset sanat, että vainot ovat alkamassa Suomessa. Se mitä nyt ollaan nähty, se on niin kuin alkusoittoa sille mitä on tulossa.
Ja nyt tämä sana, mitä mä oon julistanut, tämä käy entistä tärkeämmäksi. Koska Jeesuksen Kristuksen lähellä me ollaan suojassa, me ollaan turvassa. Kun meillä on se asenne, että aivan sama, mitä nuo sanoo tai ajattelee. Silloin me voidaan olla todella Jeesuksen käytössä. Meidän tulee pitää kuuluvilla Jeesuksen Kristuksen nimeä. Pitää kuuluvilla Jumalan sanaa, että me uskotaan perinteisiin arvoihin. Uskotaan Jeesuksen Kristukseen. Uskotaan Raamattuun Jumalan sanaan, joka on niin ja aamen. Rohkaistaan niitä poliitikkoja, jotka pitää ääntään kuuluvilla. Mä oon tähän Pori-asiaan liittyen lukenut joidenkin poliitikkojen, uskovien poliitikkojen hyviä kirjoituksia siitä, missä tilassa meidän yhteiskunta on. Tuetaan heitä, rohkaistaan heitä. Nostetaan somessa äänemme kuuluviin. Koska Jeesus haluaa, että me nostetaan äänemme esiin. Jos Kristuksen seurakunta olisi pitänyt ääntä esillä viime vuosikymmeninä, niin ei tämmöisiä homoliittoja olisi koskaan Suomeen tullut. Me ollaan oltu hiljaa. Ja se on, hyvä ystävä, se, että Jumala salli homoliittojen tulevan Suomeen, se ei ole mitään muuta kuin herätyshuuto seurakunnalle. Nyt ollaan astettu liian pitkälle. Nyt ollaan oltu hiljaa. Ei olla otettu sitä asemaa Kristuksessa. Nyt meidän on nostettava äänemme kuuluviin. Meidän on annettava elämämme Kristus kalliolle. Sillä, hyvä ystävä, vaikka kaikki murenee, vaikka tuuli puhaltaa, niin Kristus kallio ei murene. Jeesus kutsuu meitä hänen lähelleen. Tämä käy yhä tärkeämmäksi tämä sana, jonka mä oon puhunut. Pyhänkin sanoi, että vainot ovat alkamassa. Mutta siinä on myöskin, se ei ole semmoinen lopullinen, että nyt vaan vainot alkaa ja voi kauhea. Ei, mehän ei tule hirvitellä. Ei, vaan lähestyä mestaria. Amen. Jeesus Kristus sanoo, Matteus 28, niin kuin mä sanoin, hänellä on kaikki valta. Kaikki valta. Mitä jää viholliselle? Ei mitään, kun me turvaamme häneen, kuninkaasten kuninkaaseen ja herrojen herraan. Pyhänkin liitti tänä aamuna psalmi 64 tähän asiaan. Mä luen jokeista 3. Kätke minut pahain seuralta, väärintekijän riehuvalta joukolta, jotka hiovat kielensä kuin miekan. Jännittävät jousensa nuolinaan karvaat sanat. Sitähän vihollinen tekee. Kaikella tavalla pyrkii lyttäämään, lättäämään Jeesuksen omia median kautta, somessa, joka paikassa, että Jeesuksen Kristuksen uskovat on hihkuleita ja Jumalan sanaa uskovat on jotenkin hihkuleita, sekopäisiä. Kaikella tavalla lyödään alas Kristuksen seurakuntaa. Meidän pitää tiedostaa tämä. Herra haluaa valmistaa, varustaa meidät myös tässä asiassa, että me tiedetään, mitä on tulossa. Meidän tulee olla vahvoja Herrassa. Hän haluaa vahvistaa meidät, voimistaa meidät hänen voimassaan, ei lihan voimassa, vaan pyhän hengen voimassa. Ei väellä eikä voimalla, vaan minun hengelläni, sanoo Herra Sebaot. Hänen ylivertaisen henkensä ylivertaisessa voimassa. He pysyvät lujina pahoissa aikeissaan. He kehuvat, kuinka he virittävät pauloja ja sanovat, kuka ne näkee. Näinhän ne sanoo. Kuka ne näkee? Nuo mukaan sanoo, että Jumala näkee ja tietää. Haha. Kuka mukaan Jumala näkee heidän tekonsa? Mutta he miettivät vääryyksiä. Meillä on juoni valmiiksi mietittynä. Syvä on miehen sisu ja sydän. Mutta jae 8. Tämä on myös lupaus Jumalalta. Herra haluaa tietävän meidän, mitä on tulossa. Sillä niin kuin Jumalan sana sanoo, Herra, ei tee mitään kertomatta sitä ensin omillensa. Hän haluaa valmistaa, hän haluaa varustaa, että me tiedämme, mitä on tulossa. Jae 8. Mutta Jumala ampuu heidät nuolella. Äkisti kohtaavat heidät iskut. Eli Jumala lupaa, että hän antaa tiettyyn rajaan asti tämän tapahtua, ja sitten hän antaa voimansa näkyä, voimansa kuulua. Ja mä tiedän sisimmässäni, että kun herätys alkaa, niin vainot on myös vahvat. Aina niin kuin kaikissa herätyksissä on uskonnolliset fariseukset, jotka hyökkää herätystä vastaan. Sitä tullaan hyökkäämään voimallisilla vainoilla sitä herätystä vastaan, mutta Jumala lupaa,
että hän ampuu heidät nuolella, äkisti kohtaavat heidät iskut. He joutuvat kompastukseen. Heidän oma kielensä langettaa heidät. Kaikki, jotka heidät näkevät, nyökyttävät tilkkuen päätään. Ja sitten, kaikki ihmiset peljästyvät, he julistavat Jumalan töitä. Eli Jumalan pelko alkaa valumaan ihmisten sydämiin. He alkavat ymmärtämään, että he ovat kaikkivaltia Jumalan palvelijoita. Nämä asiat, mitä tapahtuu, ovat todella elävän Jumalan tekoja. He alkavat peljästymään sitä, mitä Jumala on tekemässä. Me saamme olla hänen rakkautensa ja hänen voimansa välikappaleita tässä ajassa. Vanhurskas iloitsee Herrassa ja turvaa häneen. Ja kaikki oikeamieliset kerskaavat. Tämä on tärkeä sana. Vaikka niitä vainoja tulee, sano mun kanssa. Vaikka vainoja tulee. Vaikka vainoja tulee. Mutta Jeesus Kristus on Herra. Jeesus Kristus on Herra. Jeesus Kristus pitää minusta huolen. Jeesus Kristus pitää minusta huolen. Jeesus Kristus on voittaja. Jeesus Kristus on voittaja. Me olemme voittajan puolella. Hallelujaa. Halleluja. Anna näiden sanojen juurtua sun sydämeesi. Älä koskaan anna niiden sanojen irrota. Jeesus Kristus on Herra. Hän on kuningasten kuningas. Hän on elävä vapahtaja. Hän on ylivertainen voittaja, jota saamme seurata. Tapahtu mitä tapahtuu. Sä olet turvassa Jeesuksen suojassa, kun sä haluat kulkea hänen kanssaan. Tällä hetkellä vihollinen puhaltaa seurakunnan ylle monella tavalla. Miksi? Mä haluan vielä tämän sanoa. Koska kaikki tapahtuu ensin hengenmaailmoissa, ennen kuin tapahtuu fyysisessä maailmassa. Hengenmaailmoissa nähdään, kuinka herätystä valmistellaan Suomessa. Ja vihollinen hyökkää uskovia perheitä, seurakuntia vastaan kaikella voimalla, pyrkii saamaan latistumaan. Se yrittää tulla hyökkäämään myös niiden vainojen kautta, että seurakunta latistuisi, lytistyisi alas, että siitä ei olisi mitään voimaa eikä mitään pelkoa viholliselle. Mutta Jeesus Kristus on Herra. Hän tulee näyttämään valtansa. Hän tulee näyttämään voimansa. Hän tulee näyttämään ylivertaisuutensa. Hän tulee näyttämään, että Jeesus Kristus, hänen ristinsä työ on edelleen voimassa. Hän haluaa käyttää meitä. Mä haluaisin ravistella kaikkien sydämet hereille, kun mä pystysin. Meidän on tärkeää palata ensi rakkautemme Jeesuksen Kristuksen luo. Ensi rakkautemme Jeesuksen luo. Mä tunnen, kuinka Jeesus vetää. Mä toivon, että mä voisin näyttää, kun mä tunnen sen, miten Jeesus vetää koko hänen seurakuntaansa, hänen lähelleen, puhdistumaan, uudistumaan, vahvistumaan, voimistumaan. Monenlaiset tuulet puhaltaa. Älä koskaan unohda niitä sanoja, mitä äsken julistettiin. Älä koskaan unohda. Älä anna vihollisen varastaa sulta sitä, mitä Jeesus on sulle antanut. Sillä Jeesus Kristus on Herra. Halleluja. Kiitos Pyhä kaikki valtias. Iän kaikkinen Jumala. Kiitos rakas Herramme ja vapahtajamme Jeesus Kristus, sinä kuningasten kuningas. Herran Herra. Halleluja. Kiitos Jeesus, että sä valmistat ja varustat meitä sinun omillesi tulevia päiviä varten. Mä kiitän Herra sitä herätyksen ja hengen vuorotuksesta, joka on tulossa tähän maahan. Kiitos Herra niistä sadepilvistä, jotka ovat jo Suomen yllä. Ja me rukoillaan tässä yhdessä Herra. Valmista ja varusta meidät pian. Herra, vuorata jo henkesi. Herra, vuorata jo herätyksen henkesi tämän maan ylle. Me huudamme, Pyhä Isä, sinua Jeesuksen nimessä. Herra, vuodata jo herätyksen henkesi tämän maan ylle. Valmista ja varusta meidät pian valmiiksi, että sä voit vuodattaa ne henkesi. Kiitos Jeesus, että sä teet meistä koko sun seurakuntaruumiistasi eläviä puita kantamaan hedelmää Jeesus sun aittoihisi. Kiitos, rakas Jeesus, mestari. Oi kirkkauden Jumala, pyhä olet sinä, Herra, taivaan ja maan luoja. Kiitos, rakas Jeesus, mestari.
Halleluja. Pyhä, pyhä, totisesti olet sinä kaikkivaltias Jumala. Kirkkauden Herra. Suuri olet sinä Herra taivaan maan luoja. Kiitos Jeesus, sä vuorat henkesi tännekin Kelavan alueelle, järven päähän. Kiitos Herra, että tämä seurakunta tulee täyttymään ihmisistä. Mä julistan Jeesuksen nimessä uskossa tämän seurakunnan puolesta. Täyttykö tämän seurakunnan penkit, täyttykö tämän seurakunta janoisista Jeesus sua etsivistä ihmisistä. Kiitos Herra, että sä vuorat henkesi tämän Keravan ylle ja pääkaupunkiseudun ylle ylipäätään, koko Suomen ylle. Kiitos rakas vapahtaja, kirkkauden Jumala. Kiitos Jeesus, sä annat teet meistä niitä tulen kantajia. Käytä meitä sytyttämään sun tulellasi muita. Kiitos rakas vapahtaja. Ylistys ja kunnia Herra Jeesus sun pyhälle nimellesi. Kiitos Jeesus. Mä pyydän Jeesus, anna tämän siemenen kasvaa hedelmää jokaisessa avoimessa sydämessä, jonka sä olet mulle julistettavaksi antanut. Kiitos Jeesus, sano tämän hedelmän kasvaa, voimakasta hedelmää, tämän siemenen kasvaa voimakasta hedelmää jokaisen kuulijan sydämessä. Kiitos Jeesus, mestari, ylistys ja kunnia ja sun pyhälle. Oi kirkka, oli kiitos Jeesus. Kiitos pyhä iäkaisille Jumalan kirkkaudelle. Suuri olet sinä Herra taivaan maan luoja. Sanon semmoisen, että jos sä et tunne vielä Jeesusta Kristusta, onko täällä ketään semmoista, joka ei tunne vielä Jeesusta? Joka ei tule vielä uskossa, et ole menossa taivaan kotiin. Tai jos oot antanut jossain vaiheessa elämässä Jeesukselle, mutta susta tuntuu, että sä oot vajonnut kauas Jeesuksesta. Ja sä elät kaukana mestarista. Sä et tiedä, mikä on sun iankaikkisen elämäsi kohtalo. Jos sä koet, että sä haluat uudistaa suhteen Jeesuksen Kristuksen kanssa, se on mahdollista just nyt. Oot tosissaan. Kun me ollaan tosissaan Jeesuksen kanssa, niin hän on tosissaan meidän kanssa. Ne lähtee puolisydämisesti tätä päätöstä, vaan koko sydämisesti. Jos sä koet, että sä haluat uudistaa suhteen Jeesuksen kanssa, elä häpeile sitä. Nyt on iankaikkisista asioista kyse. Jos sä haluat uudistaa suhteen Jeesuksen kanssa, niin nosta käsi ylös. Nyt on iankaikkisuudesta kyse. Mä voin johdattaa meidät rukoukseen. Jos sulla on sydämessä jotain sellaista asiaa, jonka tiedät, että se Jumalan tahdon mukaista, niin tässä hetkessä voi tehdä sitä parannuksen. Parannuksen teko tarkoittaa sitä, että käännetään selkä synnille. Käännetään selkä maailmalle, käännetään kasvot Jeesuksen Kristuksen puoleen. Niin tässä hetkessä mä voin johdattaa meidät rukoukseen. Oot tosissaan. Me tulemme, rakas Jeesus, mestari, sun pyhien kasvoisi eteen. Ja me tulemme, Isä, sinun armoistumisi eteen, poikasi ja Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Sä voit sanoa mun perässä, mä voin auttaa sua, sä voit sanoa mun perässäni, että Jeesus, olen tehnyt syntiä sinua ja taivasta vastaan. Pyydän Herra Jeesus Kristus, anna kaikki minun syntini minulle anteeksi. Puhdista minut ja sydämeni pyhällä sovintoverelläsi. Ja täytä minut pyhällä hengelläsi.
Minä käännän selkäni synnille. Minä käännän selkäni synnille. Ja maailmalle. Ja maailmalle. Ja kiinnitän katseni Jeesus Kristus sinuun. Ja kiinnitän katseni Jeesus Kristus sinuun. Minä tiedän, että Jeesus, sinä olet Jumalan poika. Minä tiedän, että Jeesus, sinä olet Jumalan poika. Ja minä haluan vaeltaa koko elämäni sinun läheisyydessäsi. Jumalan palvelijana, Jumalan sanan valtuuttamana, joka sydämestäsi näin teit, mä julistan kaikki sinun syntisi sulle anteeksi annetuiksi. Jumalan pojan ja Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä ja pyhässä Jeesuksen sovintoveressä. Kiitos Jeesus, että sä täytät jokaista täällä olevaa pyhällä hengellä. Kiitos Jeesus, että sanot parantavan voimasi virrata. Parantavan, vapauttavan voimasi virrata. Kiitos Jeesus, sinä ihmeiden tekijä, ylivertainen kuningas. Kiitos Jeesus Kristusta, sun haavoisi kautta meidät on parannettu. Kiitos Jeesus, sanot parantavan voimasi virrata, että sairauksia paranee tässä hetkessä. Kiitos Jeesus, mestari. Ylistys ja kunnia Jeesus sun pyhälle nimellesi. Jos on jotain sairautta, niin nosta käsi ylös. Se ei ole mikään kikka kakkonen tai kikka kolmonen, vaan me ojentaudutaan Jeesuksen puoleen. Se on vaan se. Me näytetään, että mä Jeesus haluan ottaa sulta vastaan sun voimaasi. Mä haluan ottaa Jeesus vastaan sun parantumista. Jeesuksen Kristuksen nimessä mä julistan, niin kuin Jumalan sana sanoo. Hänen haavojensa kautta meidät on parannettu. Joten Jeesuksen Kristuksen nasaretilaisen nimessä mä julistan kaikille sairauden valloille, murtukoot sairauden voima Jeesuksen Kristuksen nimessä. Murtukoot syöpä, palakoot ne syöpä, solut, sulakoot ne Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä. Mä julistan kaikki kipu ja särky ja sairaus lähteköön kehosta nyt Jeesuksen Kristuksen nimessä. Mä julistan elämää sun ylläsi. Elämää, Jeesuksen Kristuksen parantavaa voimaa. Mä julistan sun ylläsi Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus, että parannat sydämiä. Kiitos Jeesus, parannat sairaita. Kiitos Jeesus, annat parantavan virtasi mennä selkään, jalkoihin, päähän, korviin, silmiin. Kiitos Jeesus, että sun parantava voimasi on kokonaisvaltaista voimaa. Kiitos Jeesus, että liikut myös vapauttajana. Siteitä ja kahleita murtuu. Vihollisen vaikutamat siteitä ja kahleet murtukoon nyt Jeesuksen Kristuksen nimessä. Mä julistan vapautta sun yllesi. Jeesuksen Kristuksen vapautta julistan yllesi. Sillä Kristus vapauteen Kristus meidät vapautti. Mä julistan Jeesuksen Kristuksen vapautta ja täydellistä terveyttä sun yllesi. Jeesuksen pyhässä nimessä. Kiitos Herra, että sä liikut parantajana, vapauttajana. Kiitos Herra, että sä liikut, kohtaat ja kosketat jokaista sydäntä, jokaista täällä olevaa ihmistä. Sun parantavalla voimallasi. Kaikki Jeesus Kristus yksin sulle kiitokseksi ja kunniaksi. Kiitos Jeesus, mestari. Ylistys ja kunnia Herra sun pyhälle nimellesi. Ylistys ja kunnia Jeesus, mestari, sun pyhän nimellesi. Kiitos pyhän, että sä liikut myös eheyttäjänä. Kiitos pyhän, että sä parannat noita sielun haavoja arvottomuudesta, hylkäämisestä. Kiitos pyhä henki tästä, mitä sä näytät. Kiitos pyhä henki. Kiitos pyhä henki, että sä liikut eheyttäjänä ja parantajana. Kiitos pyhä henki, että sä parannat noita haavoja, sielun ja sydämen haavoja. Tuosta arvottomuudesta, hylkäämisestä. Kiitos Jeesus, että sä vapautat jonkun tuosta vihan kahleista. Murtukoot se vihan kaale Jeesuksen Kristuksen nimessä. Mä puhun Jeesuksen Kristuksen rauhaa, rakkautta ja iloa sun yllesi ton haavan sijaan Jeesuksen nimessä. Kiitos rakas vapahtaja. Kiitos Jeesus tästä hoitopöydästä. Kiitos Jeesus tästä, joo kirkka oli Jumala. Halleluja. Kiitos rakas vapahtaja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus, mestari, sulatko sen. Jollekin teistä on avautumassa ovi. Mä näen oven, joka on ihan sun edessä. Mutta sen oven ja sun välissä on tämmöisen niin orjan tappuran kaltaisia. Ja sä oot pysähtynyt niiden orjan tappuroiden kohdalla. Sä et ole uskaltanut mennä eteenpäin. Vihollinen ei halua, että sä meet sitä ovesta sisään, mutta se on Herran tahtoma ovi sulle.
sä voit murtaa niitä orjantappuroita Jeesuksen Kristuksen nimessä. Mene uskossa ja rohkeasti eteenpäin. Mä julistan Jeesuksen Kristuksen nimessä, murtukoot nuo orjantappurat, orjantappurapensaat ihmisen elämästä. Jeesuksen Kristuksen nimessä mä julistan kaikkivaltias Jumala sun täydellisen suunnitelman täydellistä toteutumista tämän ihmisen elämässä. Kiitos Herra, että sä kohtaat ja kosketat ja annat tälle ihmiselle rohkeuden mennä sitä ovesta sisään. Kiitos Jeesus mestari. Jos joku tarvii rukouspalvelua, niin me voidaan aivokas tässä lyhyesti, ihan lyhyesti siunata sua. Jos joku haluaa, niin...